käsitelläs vähän hämärässä kuvaamista, semmoinen pari pikku vinkkiä aloittelijalle. Joku puhuu pimeäkuvauksesta, mutta sehän nyt ei oikein ole mahdollista. Ei valokuvausta voi tehdä, jos ei valoa ole. Niin puhutaan nyt vaikka hämäräkuvauksesta sitten tai vähäisessä valossa kuvaamisesta. Ensimmäinen mitä tarvitaan on kunnollinen jalusta sille kameralle. Nyt ne valotusajat on kuitenkin niin pitkiä, niin se jalusta on käytännössä pakollinen tällaisessa hommassa. Oikeastaan muuta ei tarvitsisi erikseen sitten muuta kuin se jalusta ja kamera. Kamerasäädöistä sitten hieman, että se iso arvo siellä on hyvä pistää minimiin, yleensä se on se 100. Voisi jotain 80kin on, mutta siis mahdollisimman pieneksi kuitenkin. Nyt kun se valotusaika on pitkä joka tapauksessa, niin se on ihan sama, onko se 5 vai 10 sekuntia, niin pidetään se iso arvo pienenä, niin saadaan se kohinakin pidettyä kurissa siellä sen kanssa sitten. Sitten tietysti kun jalustalla kuvataan, niin kuvavakaa ja yleensä pois päältä. Joissain kameroissa kyllä on sen verran älyä, että se tunnistaa olevansa jalustalla, mutta jos ei, niin kuvavakaa ja pois. Sitten tuon valotuksen kanssa saa olla tarkkana, jos yleensä se nyt mittaa koko kuva-alalta sen valotuksen. Ja jos meillä on sellainen kapea valokaistale ja muuten melkein pimeätä, niin siinä käy niin, että se kamera yrittää saada sen valotuksen mukamas koodilleen, niin se valosaosa ylivalottuu ja se taivas tai mikä siellä sitten onkin, niin se jää kuitenkin tummaksi. Valotuksen kannalta siis olisi hyvä kertoa kameralle, että joko pistemittaus siitä, missä sitä valoa oikeasti on, tai keskustaa painottava mittaus tai joku muu, mutta kuitenkin, että jos ei sitä valoa ole koko kuva-alalla, niin turha sitä pimeätä siellä on mitata tai hämärää. Sitten jos se kuva kuitenkin pääsee tärähtämään, niin yksi hyvä keino välttää se tärähdys on käyttää itselaukaisiaan. Joko ihan sitten kamerasta painamalla tai jos on nostanut kaukolaukaisimen siihen, sillä ei ole nyt väliä. Kytkee sen vaikka lyhyempällä itselaukaisimella. Mun kamerassa on valittavana 2 tai 10 sekuntia, niin pistää 2 sekunnin itselaukaisimen. Ja ottaa sillä sen kuva, kun kameraan ei koske sillä hetkellä, kun se kuva ruvetaan ottamaan, niin silloin se ei pääse tärähtämään. Tässä on nyt se idea, että kun se laukaisija painaa ja se kuva ruvetaan heti ottamaan, niin se laukaisimen painaminen saattaa hiukan täräyttää sitä kameraa ja se näkyy sitten epäterävänä. Yksi mikä on, ehkä voi auttaa vielä asiaa, on peilin lukitus. Siis jos nyt on vielä tämmöinen perinteinen peilikamera, niin tähän peilittömiäkin nykyään. Mutta siinä on kanssa, että kun se peili liikahtaa siellä, niin se saattaa hiukan aiheuttaa tärinää. Varsinkin jos se jalusta ei ole riittävä tukeva sille kameralle. Mitä saa nyt pari semmoista pikkuvinkkiä vielä siihen. Eli peilin lukitus ja itselaukaisimen käyttö, niin sitten ei ainakaan sen takia päästä tärähtää, että se kameraa käytetään, panetaan laukaisia. Mutta siinä nyt tämmöiset nopeat, pienet vinkit hämäräkuvaukseen. Ei se nyt niin ihmeellistä ja outoa ole. Se nyt toki täytyy muistaa, kun valotusaikaa pitkä, niin mitä liikkuvaa kohdetta nyt ei saa tallennettua tarkasti. Että se menee sitten maiseman kuvaukseksi tai rakennuksia tai muuta paikalla olevaa. Mutta ei mitään siitä, vaan harjoittelemaan ja minä lähden tästä kahville. Moro!